Kesäremix. Kymppi. Ai huomenta! Mitä sä siellä lavuaris läättäräsit? Oishan mulla ollut avain ja olisit päässyt pihlajakadun. No en mä nyt niin. Seksikäs olet. Siellä olisi ollut saunakin lämpimänä. No kiitti vaan, mutta mä en nyt halua. Hivele mä osin komeita lihaksi. Eiks lenkillä pitäisi tulla hyvälle tuulelle? Ja pidä se turpa kiinni! Se Paulan tytär kävi täällä. Heli tai mikä sen nimi nyt on? Ai jaaha! Tunneks sä sitä? No en! Se ei vaan oikein tainnut tykätä, kun mä kerroin, että sä oot Paulan kaa lenkillä. No mitenkä nääkin nyt on täällä? Vittu! Miksiköhän se Heli ei oikein... Kuule Inka hei! Kun täällä on nyt niin hiljasta, niin sä voit ihan hyvin lähteä sillalta alas. Mä en ehdi vieläkään lähteä. Mulla on tässä 2 huoraa. Ei se haittaa, mä voin kyllä ottaa. Joo, tää oli 30 euroa. Kiitos. Noni, nytkö mennään? Kohta tulee kyllä kuorma. Ai niin, joo. Mä millään voi jättää Inkaa tänne yksin. Ne laatikot, ne on tosi homoja. Ei se haittaa, mä voin kyllä auttaa. Etkö sä nyt nainen ymmärrä, että mulla on töitä täällä? Mä en ehdi minnekään seksille. Ajattelin vaan sua. Mitäs toi tarkoitti? Onko mä loukannut sua jotenkin? Joo. Tää yksityisyrittäjän arki, tää nyt on vaan mitä on. Liittyykö tää siihen, että mä olen naimisissa? Ei! Mä ihan tosiaan luulin, että sä tiedät. No niin, varmaan joo. Ei mulla ollut aikomustakaan herättää sussa mitään vääriä odotuksia. Kuule, mulla ei oo mitään odotuksia. Usko se jo! No mikä tässä sitten on ongelmana? No sinä! Sinä ryntäät tänne milloin mitäkin varten. Milloin pitää kiinnittää takalista. Ja milloin pitää lähteä ulos seksille. Mä en tiennyt, että se on sulle noin vastenmielistä. Kun mulla nyt ei vaan kerta kaikkiaan ole aikaa mihinkään nussimiseen. Mulle riittää ihan tarpeeksi työtä siitä, että mä pidän tän mun oman kassi kasassa. No voitaisko mä... Hiljaa! Tai ei mitään. Moi, me tultiin tuomaan. Vuorovaihto. Joo, mä taidan kans tästä lähteä. No miksi sä mua katot noin? Moi! Mitä sä oot sinä? Kiitti eilisestä. Eiks meillä ollut kivaa? Mitä niistä? No ihan mukavaa päästä joskus rikkomaan omia kasseja. Mitä mä sanoin? Sun pitäis käydä useammin jossain. Lähtisit vaikka tansseihin. Kenen kanssa mukaan? No me naisten tansseihin. Siellähän sut vietäis käsistä. Niin kato, varmaan joo. Tanssiessa ruumissa on liikuntaa. Ja mieli virkistä sitä. Paska! Usa! Kokeillaan! No hyvä on! Oi, oi, oi! Tadaa! Oho! Terve! Tosi kurjaa, kun sun piti eilen lähteä just kun mä tulin paikalle. Mutta oltiinhan me istuttu siinä jo jonkin aikaa. Ois ollut kiva jutella. Tällaisen vanha juo. Parempi mennä varhain nukkumaan, jos aamulla on aikainen herätys tai muuten et pääse nussimaan. Miten sä sit vietät aikaa nuorten tyttöjen seurassa, jos et pysy niiden tahdissa? Mitä? Eikö sun kannata hankkia vähän vanhempia ystäviä? Se on 5000. Taitaakin olla niin, että sua ei kiinnosta oman ikäiset naiset niin paljon kuin tommoset pikkulikat. Älä sinä kuule puhu asioista, josta et mitään tiedä. Mä en oikein pidä siitä, että mun kauppaan tullaan nussimaan. No ai täällä sitä vaan tanssitaan ja kentaurissa kaljotetaan. Turpo kiinni. Musta on vähän omituista, että aikuinen mies viihtyy pelkästään pikkulikkojen seurassa. Turpo kiinni nyt! Onhan tää Inka nätti tyttö, mutta iältään se voisi olla sun tyttärissä. Nyt ole hyvä ja poistu mun supermarketista. Sun kannattaa todellakin jatkaa sitä terapiaa. Sanat.
miten se Paula keksiikin jotain noin sairasta. No niinpä tietysti. Se haluaa panna mua, koska mä en halua käyttää kaikkea aikaa, niin sen Nossi. Se. Mutta siinä se ei kyllä onnistu. Että se kehtaakin. Sano, että mä olisin joku saastanen. Ismala. Pedofiili. No niin. Kyllä se Paula tässä on se, joka enemmän terapiaa tarvitsee. Vittu. Inka, hei, mä en ymmärrä, miksi sä syytät itteäs, kun... Lasselle! Sun pitäisi olla vihaneen. Mussa se vika on. En mä muuten joutuisi tällaisiin tilanteisiin. Minkälaisiin tilanteisiin? Isäkin aina sanoi, että mä oikein kerjää huomiota. Se on enemmän kuin harmi. Ei sekä olisi muuten... Onko sun isä jotenkin... Nossi! Sua? No voi luoja. Mä en tiennyt. Mä oon todella pahoillani. Oot sä kertonut tästä poliisille? Ulla ja Seppo tietää. Jos sais se Paulakin vähän miettiä, mitä se takalistosta päästä. Et sä kerro kellekään. Mä haluaisin vaan unohtaa koko jutun. No hyvä on! Ei mun ollut tarkoitus järjestää mitään kohtausta. Anteeksi. Eihän tollaista mönkkyä voi kukaan sisällään kantaa. Se oli ihan hyvä, että kerroit. Poliisille. Eikä siinä ole mitään hävettävää. Lasse on syyllinen, etkä sinä. Hän saat sinä. Mä tulin pyytää anteeksi. Teiltä molemmilta. Miksi? Mä en ois saanut syyttää sua sillä tavalla ja... Mukavaahan se on, että teillä on läheiset välit ja mä ymmärrän Inkaa, että sä tarvitset jonkinlaista isähahmoa. Ole kerrankin hiljaa! Mä en oo vaatinut Ismolta yhtään mitään. Ismo on tämän kaupan omistaja ja mun ystävä, eikä mitään muuta. Kyllähän mä... Älkä sä puutu toisten ihmisten asioihin, mistä et mitään ymmärrä. Inka puhuu asiaa. Ja nyt, pikkurouva paskiainen. Ehkä tästä lähtien on parempi, että te... Nossitte jossain toisessa kaupassa. Sinne meni! Videot... Mies!